valoja ja haippia ja hypeä ja anaturee. Siis mä oon huomannut sen, että mitä jotenkin isommaksi se haippi siinä ympärillä kasvaa, niin sen jotenkin pienemmäksi mie omassa elämässäni muutun. Musta tuntuu, että me oon koko ajan jossain mettässä mun koiran kanssa. Me käytännössä katsoen asun mettän keskellä ja vietän tosi paljon aikaa itsekseni. Ja se, mistä me soitin tälle mun ystävälle silloin pari-kolme viikkoa sitten, oli se, että musta tuntuu, että me en ymmärrä, mitä tässä on tapahtumassa. Että jotenkin tää niin kun ero siihen kaikkeen, että me ollaan lähdössä tekemään Suomen suurinta areenakiertuetta. Ja sit samaan aikaan, kun me soitan sitä puhelua, niin me on jossain halaamassa puuta mun koiran kanssa ja lässytän Viljolle. Ja me on silleen, että et muistankohan mie tai osaankohan mie enää, niin kun, sit, kun me menen sinne lavalle, että tajuanko me yhtään, mitä niin kun siellä sit tapahtuu. Ja ai että, todellakin tajuan. Mulla on niin hyvä olla tässä ja se mikä on jotenkin jännää on se, että 2 vuotta sitten, kun me täytettiin ensimmäisen kerran Hartwall-areena petoshowssa, jossa poliisiautot laskeutui katosta ja banaanit laskeutui katosta ja mitä kaikkea, niin mä muistan, että mulla oli silloin jotenkin hirveän tärkeetä näyttää ihmisille, että kattokaa mitä me osaamme. Että me on oikeesti tehnyt töitä kaikki nämä vuodet niistä epäilyksistä huolimatta. Me on tehnyt töitä päästäkseni tähän pisteeseen. Me tiedän, että me osaan tämän mun jutun. Ja me tiedän, että me rakastan tätä niin paljon, että mä voisin treenata itseni hengiltä tuolla tanssisalilla, koska siis me tykkään siitä vaan niin paljon. Mutta se, mikä on niinku ollut jotenkin ihana huomata, on se, että tämän parin vuoden aikana on tapahtunut sellainen muutos, että mulla on tullut sellaista rauhaa. Mulla on sellainen olo, että ei mun tarvi näyttää enää kellekään yhtään mitään. Ja että ihmiset tykkää tai ei tykkää. Ja joka ikinen joka tapauksessa ajattelee musta jotakin, joka ikinen ajattelee teistä jotakin. Se on ihan sama, minkälaiseksi väkkyräksi te käännytte ihmisten edessä. Ja siitä ei ainakaan tule yhtään mitään, että te koetatte niin kuin miellyttämällä miellyttää jotain ihmisiä. Ja se on ollut niin kuin ihana huomata, että kuitenkin tämän kaiken niin valtavan hienon keskellä, mitä me ollaan saatu yhdessä teidän kanssa todistaa. Tätä uutta lukua mun elämässä, mun uralla. Se, että me täytetään näitä kaupunkeja tällaisilla 1000 päisillä yleisöillä ja saadaan toteuttaa meidän suurinta unelmaa. Niin kuitenkin siellä pohjalla on se kaikista tärkein asia. Ja se musta tuntuu, minkä me on just tässä parin vuoden aikana oppinut. Se, että me riitä ihan just tämmöisenä kuin me on. Me on kokenut teille tässä tämän matkan aikana sitä, että kuinka te kaikki riitätte just sellaisena kuin te olette ja näin. Mutta kun siis, se on totta. Mulla on ihan sama, ootteko te banaaneja vai possuja vai krokotiileja vai pippiäisiä vai ihan sama, mitä te olette täällä tänä iltana. Jos te olette onnellisia, niin se riittää. Me tehdään tässä elämässä niitä asioita, mitkä tekee meistä onnellisia. Me halutaan tehdä muille hyvää ja me ei tarvitse puskemalla puskee, yrittää nostaa itseämme muiden silmissä, koska me riitetään just tällaisena kuin me ollaan vai mitä. Samaan aikaan kun me puhun tässä teille, mehän ostan oikeesti itselleni koko ajan vaan lisää aikaa, koska me on ihan poikki. Mut samaan aikaan kun me puhun teille tässä, niin me koko ajan tajuan, että meillä on aina kohta niinku yksi keikka vähemmän ennen sitä mun taukoa. Ja nämä on oikeasti äärimmäisen tärkeitä hetkiä, mitä me täällä tänäkin iltana teidän kanssa vietetään. Me toivon, että teistä joka ikinen jotenkin sisäistää sen, että miten tärkeää meille kaikille on se, että te ootte täällä tänä iltana. Me ei tehtäisi tätä ilman teitä.
Me tehdään tätä tietysti itsellemme, mutta me tehdään tätä teille. Ja me annetaan niin järjettömän suuri arvo sille, että te olette tullut täyttämään tämän Tähtiareenan niin, että tämä on loppuun myyty. Ja te oikeasti näytätte ja kuulostatte ja ootte täynnä tollaista energiaa. Kiitos Tampere, kiitos! Ja mun on pakko sanoa vielä sellainen juttu, että tuossa soundcheckissä noin kello 6 vai 5 jotain siinä välissä, niin mulle tultiin sanomaan, että Antti, että sulle on täällä vieras. Sitten mä ajattelin, että okei, että tää on joku vieras. Mun paras ystävä yllätti mut lentämällä Los Angelesista tänne tänä iltana. Ja ennen keikkaa, niin me oli vähän sekaisin siitä, me meni niin tiloihin, me itkin tuolla ja huusin ja kaikkea mahdollista. Ja sitten oli silleen niin kuin, että nyt mun pitää rauhoittaa, että ymmärrän, että mitä me on menossa kohta tuonne lavalle tekemään. Mutta näiden sanojen saattelemana haluan vaan kertoa Tampereen teille, että me voisi olla onnellisempi. Me toivon, että te olette tänä iltana onnellisia. Lauletaan tää seuraavalla uudessa. Tää on Tyhjä huone. Kiitos. Silmissä huoltavan kyynel.